Aloitan taas päivän banaanilla, niin kuin yleensä, jonka jälkeen mä lähden lenkille. No niin, se on Lapin reissu takana ja ollaan taas kotiuduttu tänne Helsinkiin. Oli ihan mukava pari viikon reissu tuolla Lapissa. Ja vaikka se oli iso pettymys, niin on se Lappi kyllä siisti mesta, että sinne pitää taas päästä uudestaan. Ja kyllä sit isosta kisapettymyksestä ollaan jo päästy yli ja katseet on suunnattu eteenpäin ja uudet tavoitteet asetettu. Ja tänään itse asiassa just tulin ekat lenkiltä sen kisan jälkeen, ekat lenkiltä sen reissun jälkeen myös. Et kroppa tuntuu tosi hyvältä ja innolla kyllä takas taas tonne juoksupoduille ja rakentamaan uutta treenijaksoa tähän ennen seuraavia tavoitteita. Mut voisin tehdä taas tämmösen mitä syön päivässä videon. Näitä on kiva tehdä, jengi näyttää dikkaavan ja mä haluan vaan näyttää, että terveellisen kasvisruoan syöminen ei ole vaikeeta. Se on todella helppoa. Se on todella edullista ja se voi olla myös maistuvaa. Mä vedän yhden tämmösen hunajan melonin naamaa. Katsotaan. Näyttää kyllä hyvältä. On kypsää, mutta katsotaan miltä se maistuu. Täytyy kyllä sanoa, että on erittäin hyvä hunajan meloni kyllä. 4/5, ellei jopa 4,5/5. On kyllä täydellinen kypsyys, mehukas, makee. Todella hyvä hunajan meloni. Varsinkin Suomen ruokakaupasta ostettuna mittapuulla, niin erittäin hyvä. Mä tein tämmösen smoothien, mihin mä laitoin 3 ruokalusikallista pellavasiemeniä, 3 banaania, 1 kurkun, 2 omenaa ja vähän ruokosokeria. Tässä mulla on mun lempisafkaa tällä hetkellä, eli kattilallinen kaurapuuroa marjoilla ja tietysti itse poimimilla mustikolla. Ja se on kauppareissu. Tämmöiset ostokset tuli tällä kertaa messiin. Mä ostin yhden tämmösen Gaalian melonin, toivottavasti se on hyvä. Sitten omenoita, banaania reilusti, kurkkuu, tomaattia, porkkanoita, pellavan siemeniä, linssejä ja kaurahiutaleita. Tässä samalla kun mulla on päivällinen valmistumassa tuolla, niin mä vedän tästä 1 kurkun, 3 tomaattia ja 2 omenaa naamaa. Päivälliseksi iso kulho, riisiä, linssejä ja sitten reilusti keitettyä porkkanaa, vähän tomaattia tuohon kylkeen.